Minä, Onni, tekee videoja, pelaan Otto-nimistä henkilöä vastaan tässä. Kuinka isosta summasta tämä mahtaa olla? No, okei, vaan satasesta. Ehkä vähän tylsää, mutta Otto on todella kokenut pelaaja. Ja minä olen myös todella kokenut pelaaja. Joten katsotaan, miten menee. En tiedä, että tämä peli lagaa kamalasti ainakin tässä alussa, mutta ehkä tämä helpottuu vielä. Otto sai nyt 2 eri väristä palloa sisään. Eli jos joku ei tiedä nyt, niin tässä on siis tarkoitus saada samanvärisiä palloja reikiin. Eli Otto on nyt nuo 1 väriset ja minä, Onni, olen nuo 2 väriset. Nyt Otto siitä lyö ja ei sinne päin. Ei mene. Eli nyt sitten katsotaan, että mikä olisi tästä helppo. Tämä näyttää aika helpot, joten siitä ei vitsit, ei mennyt sinne päin. Mutta Otolla on nyt tosi vaikea tilanne. Kun on tuossa tilanteessa, niin se on vaan melkeinpä mahdoton saada. Ei se vaan saa sitä mihinkään järkevään paikkaan siitä. Mitäköhän se nyt yrittää saada tuon kasipallon tuosta sisään? Joo. Voi, ei sinne päin. Voi, mitä se Otto nyt tuolla lailla? No nyt tässä taitaa olla 5 minuuttia rajoitus tässä kuvauksessa. Tässä videonotossa, niin toivottavasti me ehditään pelata tämä ennen kuin toi loppuu toi kuvaaminen. Miten mun tässä nyt yritän? Varmaan sitten tosta. Tää on aika paha paikka tästä tällä, mutta se on siellä. Minkä takia tää lakaa näin paljon? Kertokaa, lakaako tää videolla näin paljon? Koska täällä pelatessa ainakin lakaa. Se saattaa johtua tästä kuvaussysteemistä täällä taustalla ja siitä. Tämä on aika helppo peli, paitsi Otolla. Toi pitäisi olla aika helppo. Siitä kyllä, täydellistä. Nyt sitten, kun Oton palloja on niin paljon tällä tiellä, että ei oikein mennä saada näitä omia, niin tuurilla meni Oton pallo. Hei vitsit, ei saisi ikinä käyttää tuuria hyväksi tässä pelissä. No niin, mitäköhän se Otto nyt tekee? Toivottavasti se ei saa sisään. Nyt jos se vaikka mokaistu on tosi pahas, no joo, toi nyt on aika mahdoton mokata, mutta katsotaan muuten, no on maila ihan just rikki, jota voisi recharge sen. No niin, videointi näyttää edelleen olevan käynnissä, se on hyvä asia. Saadaan koko peli purkkiin. Tosiaan sitten kun mun saan 20 tilaajaa, niin mun teen loppuun sen GTA-kopio pelivideon. No niin, nyt on tää olekin sitten meikä tyypin vuoro. Tosta noin, joo. No niin, enää 2 palloa jäljellä. Tiukkaa peliä. Aika lailla ollaan tasoissa vielä. Mutta kauanko? Ja aivan täysillä. 2 molemmat sisään. Nyt oli nätti. Nyt oli hyvin nätti. Hyvä, että saatiin tää videolla, mutta nyt on kyllä Eikä. Oli kyllä harvinaisen paha. Nyt Otto sai käsipallo. Oh no, jos se nyt voittaa tän. Ei mee. No niin, totta kai. Joo, kyllä. Ei vitsit. Se oli niin lähellä. Mutta nyt on niin kaukana toi, että toi kohdistin on tosi vaikea saada oikeasti tonne oikeaan paikkaan. Joten nyt jos menee, niin se on aika hyvä. Okei, se kävi aika lähellä, mutta nyt tän pitäisi olla helppo voitto. Jos nyt en voita, niin annan disliken 3 kaikille omille videoille. Mitä? Ai niin. No kyllä mä vielä voitan. Ei hätää. Kyllä mä vielä voitan. Ei ongelmaa. Nyt tuli kauheat paineet. Muuten kaikki videolle disliken.
Okei, se siitä. No niin, nyt täytyy kyllä sitten varmaan dislikettää kaikki videot. Oh no. Miksi mun meni lupailemaan tämmösiä tyhmiä? No, tätä se YouTubettajan elämä kai on. Oi heipäs. Hai. Joo, joo. To. No nyt oli aika kaunis. Nyt tässä on suora linja. Nyt kun hän vaan lyö liian hellästi, niin kuin äsken meni vähän päin mäntyä. Ja siitä. Nätti voitto. Juvin. Kiitos tosiaan, kun katsot tämän videon. Pistäkää tykkäys, jos haluatte, että pelataan Oton kanssa vielä muitakin pelejä tässä jatkossa. Ehkä ajattelin, että me voitaisiin tässä lähiaikoina siltikin, vaikka te ette tykkäisikään, niin silti pelata, mutta tykkätkää silti. Joo, se oli Onni tekee video. Tässä kiitos, kun katsoit ja moikka. Ai niin, tilaa kanavaa.